TV-uutisista hyvää iltaa. SAK saa uuden puheenjohtajan 2 viikon kuluttua. Lauri Lyly on hienoinen ennakkosuosikki. Pääehdokkaat esiintyivät sopuisasti TV1 ykkösaamussa. Erimielisiä Lyly ja Petri Vanhala ovat SAK:n, STTK:n ja Akavan yhdistämisestä. Lyly kannattaa, Vanhala vastustaa. Sika-influenssa saattaa osoittautua pelättyä vaarattomammaksi. Kuolonuhrien määrä taudin syntysijoilla Meksikossa on alunperin arveltua pienempi. Lisäksi sika-influenssan uskotaan esiintyvän useimmiten lievässä muodossaan. Suomessa ei ole tullut ilmi uusia sika-influenssaepäilyjä. Sitten Britanniaan, missä ihmiskauppaa yritetään kitkeä uuden lain voimin. Viranomaisten ja poliisin yhteistyö on johtanut pidätysten ja rikollisille langetettujen tuomioiden lisääntymiseen. Myös ihmiskaupan uhrien tukitoimia ja asemaa on vahvistettu. Yksi ihmiskaupan uhreista on ukrainalainen Oksana. Naton sota-alus on vallannut merirosvojen tukialuksen Aadeninlahdella. Takaisin kotimaahan ja puutarhakauppaan. Puutarha-alalla ulkomaiset yritykset kiristävät kilpailua ja perinteisiä perheyrityksiä on karsiutunut markkinoilta. Toisaalta suurmyymälät ostavat runsaasti kasveja paikallisilta tuottajilta. Tänään puutarhamyymälöissä oli yksi kevään tärkeimmistä myyntipäivistä. Luonto jo vaatii sadetta ja sitä saadaan ensi viikolla. Urheiluruutua ennen lottoarvonta ja uutisia vielä TV2 kello 21.50. Näkemiin.